mulle on kerran käynyt silleen, että me oltiin jossain Venla-jatkoilla, nyt en kerro nimeä, mutta yksi hyvin menestynyt eturivin näyttelijä tuli mulle teatterin vipissille, että ihan oikeasti, että siis mä en tajua, miten sä pystyt näyttelemään siinä salkkareissa. Siis mä en ikinä, ei millään pahalla, siis oikeasti ei millään pahalla, mutta siis mä en pysty, siis mä en vaan niin kuin vois ikinä niin kuin näytellä salkkareissa. Musta oli vaan niin kuin hämmentävää, että hän ei niin kuin ehkä niin kuin hiffaa sitä omaa asemaa, että okei, että sä oot niin kuin Suomen top notch näyttelijä, että ei niinku tavallaan ymmärrä sitä, että on niinku etuoikeutettu, mutta sitten ne 400 muuta ihmistä alapuolella, ei heillä ole mahdollisuutta ehkä samanlaiseen valintaan.